haastankin meitä kaikkia tänään kyseenalaistamaan, pohtimaan ja löytämään uusia ratkaisuja. Täällähän on harrastettu kestävää metsänhoitoa jo vuodesta 1649. Lämpimästi tervetulleet tänne. Hjärtligt välkomna i Fiskarsbruk. Tosi hienoa, että täällä on näin asiantunteva ja ammattilais- ja harrastaja ja kaikkea mahdollista metsiin liittyvää. E.O. Wilsonin vastaus oli itse asiassa biodiversiteetin nopea hupeneminen. Ja hän perusteli tämän vastauksensa sillä, että kaikista näistä muista pahoista asioista, jos ne toteutuisivat, ja me tiedetään, että iso osa niistä joka tapauksessa toteutuu, niin ihmiskunta voi itse asiassa selvitä kymmenistä, ainakin sadoissa vuosissa, jopa ydinsodasta ihmiskunta voi selvitä sadoissa vuosissa. Niin tämä nykyinen metsien suojelun ambitiotaso ei se kerta kaikkiaan ole riittävä. Metsäohjelma on hieno, mutta senkin, jos se nyt kyettäisiin toteuttamaan sillä nykyisellä rahoituksella, me saataisiin vajaa 100 000 hehtaaria vuoteen 2020 mennessä, joka on alle prosentti. Mä pitäydyn varsin tiukasti tässä kotimaisessa metsäkysymyksessä ja metsäpolitiikassa. Mä sanoisin, että tämä ei ole haasteellista, vaan tämä on älyttömän vaikeaa. Eri yhteyksissä niin syntyy sellaisia käsityksiä, että on jokin taloudellinen pakko toimia aivan tietyllä tavalla ja vaihtoehtoja ei niin kuin ole. Ja yksi tämmöinen taloudellinen pakko tai dogmi on se, että meillä täällä Pohjoismaissa ja Suomessa olisi vain yksi mahdollinen tapa hoitaa metsiä, joka on metsien hoitaminen tasaikäisrakenteisena ja avohakkuun suorittaminen määräajoin. Tätä on pidetty ehdottomasti ainoana järkevänä vaihtoehtona nimenomaan taloudellisista syistä. Ja tällä hetkellä meillä on 37 kansallispuistoa, josta Sipoonkorven kansallispuisto on viimeisimpinä 2011 perustettu toi oikein mukavan lisän metsäisiin alueisiin. Usein viitataan vanhojen metsien suojeluun, joka prosessi alkoi 90-luvun alussa ja sitä täydennettiin 3 eri ohjelmalla ja tällä hetkellä sisältää noin 320 000 hehtaaria. Metsän perimmäinen ideahan on pysäyttää sekä metsälajien että metsäisten luontotyyppien taantuminen. Suomessahan metsäluonto köyhtyy ja Metso on se vastaus siihen, että tämä köyhtyminen saataisiin loppumaan. Hyvä kysymys sinällään on se, että riittääkö Metso tähän ja riittävätkö meillä resurssit tässä tiukassa taloustilanteessa, missä Suomikin elää. Avainbiotooppisuojelu on periaatteessa tehokas tapa suojella luontoa, mutta käytännössä sen toteutus ei ole onnistunut kovinkaan hyvin. Maanomistaja tarjoaa kohdetta. Tässä tapauksessa tämähän on Fiskarsin omistamaa maata, niin käydään sitten maanomistajan tai maanomistajan edustajan kanssa tässä tapauksessa niin täällä vähän pyörähtämässä ja katsotaan, että onko se sellainen kohde, että se olisi järkevää suojella. Kyllä tämä niin Metso-kriteerit täyttää, eli tässä on, te näette nyt tässä hyvinkin pienen osan tätä aluetta, mutta ehkä ihan sieltä hienommasta päästä. Täällähän on metsät ollut tarpeen sen takia, että on saatu hiiltä näihin masuuneihin ja muihin laitoksiin. Hankala just tämä suojeluasioissa tämä pinnan arviointi, että sehän lähtee pelkästä puuston arvosta sitten tietysti. Sitten mä olen kuullut jostain, että tämä ympäristötuki on mahdollinen saada. Ja sitten laskettiin semmoinen hänellä ja sitten kuukausia myöhemmin niin sitten se naapuri soitti, että minäkin halusin verotonta rahaa. Että mulla on metsä, joka on yhtä huonossa kunnossa. Jos me ajatellaan sitä, että noin 2/3 metsäisistä luontotyypistä on uhanalaisia ja suuri osa uhanalaisista lajeista on metsälajeja. Tällainen voimakkaiden häiriöiden malli, jolla avohakkuita aikanaan perusteltiin, se on osoittautunut myytiksi. Luonnonmetsässä tämmöinen malli toimii hyvin harvoin. Mä näkisin, että ratkaisu
ainakin osittain voisi olla se, että me monipuolistetaan metsien käsittelyä, niin me ollaan menossa juuri oikeaan suuntaan tässä asiassa. Tämä on semmoinen mahdollisuuksien ikkuna, joka sulkeutuu ehkä aika nopeasti. Tässä pitäisi nyt päättäjien olla erittäin valveutuneita. Usein ajatellaan, että eri-ikäisen metsän kasvatus on yksi kasvatusmenetelmä. Tämä on paha harhaluulo. Jos me kehitetään vain yksi eri-ikäisen metsän kasvatusmenetelmä, niin me ei paranneta juurikaan luonnon monimuotoisuutta. Biotalous voi olla vastaus meidän yhteiskunnan haasteisiin, tarpeisiin, mutta vain jos se ymmärretään uutena palvelumahdollisuutena, ei yksinomaan biomassojen tuotannon jalostuksena. Tarvitaanko tämmöinen biotalouden palvelututkimus Oy? Meillä on kyllä hyvin hoidettu nyt tämä puujalostuksen tutkimus. Erityisesti sit Suomessa tässä tilanteessa, missä me eletään, niin tämän erityispiirteenä on se, että meillä on hirveän määrä metsänomistajia, jotka varsinaisesti ratkaisee aika monta juttua, mitä metsässä tapahtuu. Yhteiskunta ohjaa aika monitasoisesti metsien käyttöä, ja nämä ohjausmekanismit ei ole kauhean neutraaleja. Meidän on ryhdyttävä rakentamaan isompia kokonaisuuksia, ja sillä tavalla me voidaan ainoastaan pelastaa eläimistöä ja kasvistoa, että metso tulee epäonnistumaan. Metso epäonnistuu. Ja kun mä oon sanonut, FSC-sertifioidusta puusta tehdään nämä, niin sitten kun tämä mun esittely on ohi, niin siellä tämä ympäristövastaava sanoo, että olipa hyvä, että sä mainitsit sen FSCn, koska jos sä et olisi sanonut sitä, niin meidän keskustelut olisi jäänyt tähän. Jos me kaikki halutaan turvata metsien monimuotoisuus, mitä erilaisia keinoja on? Et tietenkään nyt ei ole mitään oikotietä onnea. Kun meillä on niin paljon talousmetsää kuin meillä on, niin sen talousmetsän luonnonhoidon kautta me pystytään merkittävällä tavalla vaikuttamaan meidän koko Suomen metsien monimuotoisuuteen. Miksi tänne ylipäätänsä tullaan, ja Matkailun edistämiskeskuksen arvion mukaan niin 1/3 kaikista Suomeen tulevista matkailijoista niin osallistuu ulkoiluaktiviteetteihin. Ekosysteemien sitoma hiilimäärä on suuri verrattuna ilmakehässä olevaan hiilimäärään, ja sen takia esimerkiksi metsät ja terrestriset ekosysteemit yleensäkin on tärkeitä. Talousmetsissä otetaan huomioon monimuotoisuus, maisema, marjastus, sienestys, virkistys mahdollisimman hyvin niin, että tuotetaan sitä puuta näillä ehdoilla. Ja luontopalvelut esimerkiksi konsultoi metsätaloutta, kun he tekevät ympäristöopasta tai suunnittelee hakkuita aina tarpeen tulla. Me pyritään yhdessä tekemään hyvää jälkeä. Sertifioitujen terveysmetsien hakeminen ja niiden säilyttämisen rakentaminen, millä lailla ne terveysmetsät säilytetään, niiden arvo voidaan kohta laskea ja kaikkea muuta, niin tässähän saatiin tämä Metson seuraava vaihe liikkeelle.